No uni niin, merkitsee mulle kyllä semmoista elämän yhtä peruspilaria. Jos mä oon nukkunut hyvin, niin mä oon ihan luksakka ihminen ja maailma on jotenkin kirkkaampi, mutta jos mä oon nukkunut huonosti, niin sekin näkyy. Että miksi ei itsensä sijoittaisi omaan hyvinvointiin, niin kyllä sitä odottaa joka ilta, että sinne pääsee hyppäämään.